blokkaa kuulostaa. Oho, mä rekorasin tän. Ne varmaan blokkaa tän. Hyvä. Oho. Aa, toi sahu. Hitto. Spike planted. Mä en kuule mitään, kun tää luvaa tämmöinen. Viisi. Oh my god. Vähän perseestä. Last player standing. Ai saatana. Kino kultsu kulli. Eikö mitä? Mitä sä mitä? Suurit? Mitä kulli? Mitä sä su... What the okay, fuck? Mulla on pakko muuttaa, et toi vitu... botti tuolla. Siis tota... Mitä sä sanot? En mä tiedä. Jotain kulli. Sunride kulli. Kultsukulli. Joo, mä kuulin. Kultsukulli. Mitä helvettiä? Kultsukulli. Oo, korua. Mä en näe mitään. Mitä tästä löytyy? Get out of my way! One enemy remaining. Shame they had to die. Kultsu kulli. Joo, mitä helvettiä. Round before don't die. No other ai, mitä vittu, se oli nopee. Se ei ollut vähän kuulua. Mä kuuntelin. Mä en edes kattonut tätä mappia. Mä muuten katsoin, että tota... Sitten tuli joka delaseen siinä, koska se on... 30 seconds left. One enemy remaining. Teleporttasi ainakin myös vahvipyyli. Sä ole asti. Switching sides. Muita värien sävyjä. Ai oha, mihin mennään? Voittoon. Pokemon! Onks tää vielä jotain? Ei. Hyvä. Rimmilla damage amp.
Aha. Kansan se kiertää kampaa. Riimi tulee meidän spawnistosta. Tulee just sieltä longista. One enemy remaining. So much further. Match point. This is it. Their courage falters. Mä en saa yhtäkään tappoa täällä headhunterille. Oli varmaan huonoin peli muut pitkä aika. Mä en saanut yhtään tappoa ylipäätään. Varmaanko sitä rekordas vittu kultsu kullin. jäähyllä. My ultimate ready. Vittu sieltä tuli. Ei saatana. Ei vittu. Varmaan toi näki mutta. Kosin mua. Minkä maalla lentää? On ranskalainen tää chamber vissi. Onks chamber niinku silleen semi uusi hahmo? Joo, se on se. Mikä tuli ennen Neonia? Ja Neon tuli ennen Fade. Okay. Missä se on? Missä se on? Kolmanneksi viimeisiin hahmo. Kato. Ei, mä sain yhden tapon. Sä kuulut, sä kuulutit. Mä rekordasin sen, niin me voidaan katsoa takaisin. Me voidaan katsoa sitä, mitä sä sanoit oikeesti. Oo, sillä RGB. Oho. Onks mä Andreita?